Ari, taas lähdetään fiilistelemään kotipoluille. Kyllä, mikä sen. Pääpäivänä voisi tietysti viettää ja tehdä jotain muutakin, mutta ehkä romanttiselle illalliselle vielä ennättää tämänkin illan jälkeen tämmöiseen päivänä. Yhdistää ralli ja rakkaus ja kaikki mahdollinen. Oletko reitillä jo poikennut vai oliko niin tuttua, ettei tarvinnut? No eihän näitä teitä enää muista, mitä harvoin ajat on käynyt. Kertaalleen ajamassa läpi ja joo, hienoja ne on. Ei mistään päin Suomea löydy tällaisia teitä, kyllä ihmiset nauttivat. Yhdellä pätkällä on valitettavasti tapahtunut sorastus, joka ei olisi tänne tapahtunut, mutta sille ei voi mitään sitten. Oskolan hieno pätkä, mutta ei, kyllähän täällä on. Tiet on täällä yhtä hienoja niin kuin ilma. Onnea matkan. Kiitos.